Suomessa sattuu vuosittain yli 20 000 työpaikkatapaturmaa liukastumisen, kompastumisen tai kaatumisen seurauksena. Näistä tapaturmista aiheutuu yli 350 000 työkyvyttömyyspäivää. Tyypillinen vamma on jalan tai käden venähdys, nyrjähdys tai murtuma. Vakavimmat vammat aiheutuvat päähän kohdistuvista iskuista, joiden seuraukset voivat olla hengenvaaralliset. Käydään läpi muutama esimerkkitapaus. Työntekijä astui ulko-ovesta sisään ja liukastui portaiden yläpäässä syöksyen pää edellä 1,3 metriä alempana olleelle betonilattialle. Työntekijä kuoli saamiinsa vammoihin. 2. Työntekijä liukastui työpaikan pimeällä parkkipaikalla ja venäytti selkänsä. 3. Teollisuuslaitoksen kulkuteille oli jätetty tavaraa, minkä vuoksi työntekijät joutuivat käyttämään poikkeavaa reittiä. Yksi työntekijöistä liukastui, venäytti polvensa ja iski takaraivonsa maahan. 4. Työntekijä kompastui toimistossa korkeaan kynnykseen ja olkapää meni sijoiltaan lattialle kaatumisen seurauksena. 5. Työntekijän ranne murtui, kun hän kompastui rakennustyömaalla maassa oleviin johtoihin ja iskeytyi maahan. Seuraavaksi käymme läpi toimenpiteitä, joilla vastaavilta työtapaturmilta voidaan välttyä. Suunnittele työympäristö kulkureitteineen niin, että se on helppo pitää siistinä ja järjestyksessä. Riskien arviointi auttaa löytämään erityiset vaaranpaikat alueelta ja päättämään tarvittavat torjuntakeinot. Huolehdi sisä- ja ulkotilojen riittävästä ja oikein kohdennetusta valaistuksesta. Muista erityisesti portaiden, käytävien ja sisääntulojen hyvä valaistus. Portaiden turvallisuutta lisäävät myös hyvät kaiteet, kitkaa lisäävät päällysteet ja hyvä näkyvyys. Muista säännöllinen siivous, huolto ja kunnossapito. Suunnittele työ sujuvaksi ja työtahdiltaan sopivaksi. Kiire lisää tapaturmariskiä. Sujuvat työprosessit taas helpottavat järjestyksen ylläpitämistä. Varaa riittävästi aikaa liikkumiseen, tarkasta keliolosuhteet ja valitse kengät sään ja työn mukaan. Havainnoi ympäristöä ja keskity yhteen asiaan kerrallaan. Palauta tavarat paikoilleen ja pidä lattiat ja kulkutiet vapaina. Älä jätä ansoja työkavereillesi. Ilmoita aina havaitsemistasi vaaroista ja poista vaara itse, jos se on mahdollista tehdä turvallisesti. Tehdään työssä liikkumisesta turvallista yhdessä.